No niin, nyt ruvetaan kattelemaan, että mitä tässä voisi perkele tehdä ruokaa, kun ei tässä ihan vielä kyllä tietysti syödä, mutta tästä löytyy. Vittu, täällä on jauhelihaa, pikkasen käytetty jalosta- ja hernekeittopurkki. Siellä on, siitä tulee hyvät maukkaat systeemit. Tos vaikuttaa hyvältä. Siinä on jauhelihaa, otetaan se. Otetaan jo sitten ottaa tosta paistin pannua esiin. Makkara, no vittu, makkaraa tarvitaan aina. Se tarvitaan tähän juttuun. Tässä on muuten tätä herkkua, tätä tomaattijuttua. Se on ihan ehdottomasti tän kokkauksen niin se ykkösjuttu nyt, mikä tekee sen maun. Tossa on makarylliä, se on hyvää, halpaa, ravissevaa. Siinä on kaikki vitamiinit, mitä ihminen muuten tarvii. Okei, mä laitan... Siinä on maksamakkaraa. Kuka muuten tietää, että sitä vielä tulee sinne sekaan, saatana. Antamaan vähän makua. Kananmunia sinne tulee varmuudella, se on niinku ihan siletti. Palataanpa asiaan kohtapuolin, kun saadaan nämä systeemit tässä pyörimään. No niin, mulla on nyt tässä makkara paketti aukenemassa. Tää tästä räkättää auki. Silleen suikkaet sukkelaa tässä ja mä oon laittanut nyt on toi jauheliha tossa jo kypsenemässä. Tai levy on lähtenyt käyntiin, sanotaan näin. Nyt sit vähän pilkotaan tätä helkotin atrian makkaraa. Ja sitten linkastaan tonne silleen suittaa, et sukkelaa, niin tänne makaryllin sekaan ja kyllä siitä sitten tosissaan niin siitä tulee ihan hyvää monessakin suhteessa, kun se saa sitten taas rauhassa hautua. Vähän hämmeltää, nyt on kai levyt sitten kutosille. Mä laitoin muuten lihaliemikuutioita jo tonne sekaan, että se varmasti sitten niinku siinä pärjäilee tää meidän keitos ja tossa pikkuhiljaa alkaa tää meidän lunssi kypsenemään ja kyllä sinne varmaan ehkä toi, no en tiedä, mutta toi on ihan kaiken A ja O toi mauste, mikä tossa on, että siitä se alkaa valmistumaan. Siellä on nyt makaronia, lihalientä ja tossa tulee jauhelihaa, että taas nähdä nyt sitten, että kuuluu oikein hyvä. Sellainen porino voi laittaa jo vähän levyä pienemmällekin, että saadaan tää meidän jauheliha tästä oikein hyväksi sitten. Ja kyllä se siitä kypsenee perkele pikkuhiljaa. Otetaan tuolta noin pari kananmunaa. Ne kuuluu tähän ehdottomasti mukaan tähän hommaan. Nyt muuten, tai ei lähdetä testaamaan, laitetaan toi tohon tutusti taas tohon päälle ja laitetaan tänne pari kananmunaa jo tosissaan jo valmiiksi ja hämmennetään sitä sitten siinä pikkasen tätäkin, että se on sitten tosissaan silleen mukavasti joka puolella. Tää on nyt 4 tämä levy tässä. Tässä samassa yhteydessä vois kyllä jo melkein tää on ihan oikeesti, tää on hyvää. Jumalauta, tää on hyvää. Tällä tomaattijuttua. Vedän se koko paska sinne saatana sekaan. Jumalauta, tää on oikeesti hyvää. Tää on taivaallista. Vai johtuuko se siitä, että aina on kaljan jälkeen
tehnyt tällaisia juttuja, mutta tää on oikeesti, vittu tää on hyvää. Jumalauta, te ette tiedä mitään näin hyvää, saatana. Käykää vaan ostamassa tällaista. Vittu, teet hävii kieli suusta, saatana, kun te tällaista vittu vedätte. Te huomaatte, että ei oo enää kieltä. No niin, sinne on nyt sit lisätty toi tomaattimausten juttu ja sit siellä on lihalievikuutioita, makaronia ja pari kananmunaa. Voi olla sinne sitten vielä loppupeleissä laitetaan vielä muutama kananmuna vielä lisää, että saadaan siitä hyvää. Nyt me laitetaan vielä nää jauhelihat tänne sekaisin tai sekaan. Vähän varovaisen tästä tänne tiputella ja sit me vaan odotellaan. Sit meillä on taas maistuvainen ruoka. Tää on parempaa kuin seurahuoneella. Oikeesti. Edes seurahuoneella ei osata tehdä näin hyvää sapuskaa. Nyt me vaan laitetaan se levy 3 tosta ja levy 3 ja me voidaan odotella, että tää tässä valmistuu. Katsotaan nyt vielä, kun sinne loppupelissä heitetään pätkä maksamakkaraa ja muutama kananmuna. Taas nyt kananmunia vaikka tohon kameralle näyttelee toi maksamakkara tosta vielä siihen, niin ihmiset ja näin mä sitten itse asiassa mä päätin, että tähän sörsseliin tulee vielä 3 kananmunaa lisäksi ja siihen tulee pikkasen maksamakkaraa. Siihen tulee ton verran maksamakkaraa sekaan, että me saadaan sinne semmonen täyteläinen maku ja se vielä killuu tossa päällä tolleen suittaa, et sukkelaa, mutta mä voisin väittää näin, että vaikka tää on periaatteessa hienosto-ihmisen mielestä, niin tää on vähän sellaista irvokkaan näköistä ruokaa. Mut jos ne maistais tällaista oikeesti joskus, tämähän on periaatteessa nyt ruoka, mikä on tässä on niinku kaikki samassa. Vähän niinku nykyään pyritään kaukosäätimistäkin, että pitäisi olla one for all systeemeitä, niin tässä on nyt vähän sellainen one for all food systeemi, että ei tarvi olla sellaisia perkeleen tarjoiluastioita niin montaa. Kaikki on niinku tälleen niinku samassa. Tässäkin on niinku, kun on vähän isompi kattila, niin tossa voisi rykästä vaikka vielä tuollaista tomaattijuttua sinne sekaan, niin siinä olisi niinku vähän semmonen vihanneskin siinä samassa, mutta kattilassa niinku loppuu tosissaan toi tila kesken, että se on jo ton verran täynnä, että nyt me odotellaan, että sörsseli tässä kypsyy ja tää on oikeesti hyvää. Et ken ei usko, niin tehköön perkele perässä ja maistakoon sitten. Noin, ja nyt mä luulen, että tää meidän sapuska alkaa olemaan aika lailla valmista. Otetaan tosta lautanen noin tämmönen. Katsotaan minkälaista täältä nyt sitten ilmestyykään tää ruoka. Tää näyttää ihan jees. Näyttää olevan ihan asiallisen näköistä ruokaa. Ja otetaan tosta ihan uusi lusikka, puhdas lusikka noin. Eli siitä kattilasta se sitten siihen ilmestyy ja siinä se sitten on. Se on parempaa kuin seurahuoneella, varmuudella. Mä oon ollut seurahuoneella syömässä, en omilla rahoilla kaverit tarjos, mutta jotenkin siitä puuttuu se tunnelma. Se oli jotenkin vittu liian virallista se toiminta.
En tykännyt, en. Mutta siinä on nyt oikein hyvä annos. Mä laitan sen muuten tän... Onko täällä muuten edes tilaa? Täytyy tehdä tänne tilaa. Tämmönen annos pitää saada kaikkien näköiselle sinne kaappiin hetkiseksi. Koska nyt mä en sitä kuitenkaan syö ja näin poispäin. Mutta nyt on pahin ruokavinkki on valmis ja kokatkaa sitten miedolla lämmöllä. Rauhallisin mielin tehkää ruoka valmiiksi ja nauttikaa.